it would be this close. I never believed that everything I know was just a craving game of this desire. I'm in too deep, so come on, lift me higher. I never wanted that this day would come, and all it did, I hope, would be undone. Now I'm searching for the reason why the light is cold and why black's too bright from my eyes. It hurts. Golden sky is breaking and the moon is falling. I need to have a clue. I'm watching you. I never knew that it would take this long to find out the truth of us. Something was wrong. You shut me down for lust and misled us. I don't wanna be the one to run and fear the past. I didn't know you built your walls so high. 'Cause when I broke mine, it was already too hard to climb. Oh, and now I wonder why the stars will shine, but night's too bright. From my eyes it hurts. Golden sky is breaking and the moon is falling. To have a clue, I'm watching you. From my eyes it hurts. Golden sky is breaking and the moon is falling. And to have a clue, I'm watching. From my eyes it hurts. Golden sky is breaking and the moon is falling. I need to have a clue. I'm watching you. Woohoo! Yes. Yes! Täällä ollaan nyt Facebookin live-lähetyksessä. Tää on ihan ensimmäinen kerta mulle. Mä en koskaan ennen tehnyt mitään Facebook-live-lähetystä. Tää on aika jännää. Ja tosiaan mä oon Ilona. Ja mä oon tässä mun bändin kanssa Herttoniemessä Reload Median studiossa. Ja tosiaan tämän lähetyksen aikana mulle voi laittaa kommenttia Facebookissa ja kysyä kysymyksiä, niin mä vastailen niihin sitten tuota pikaa. Ja muutenkin fiilistellään ja mitä vaan. Ja tosiaan mä voisin esitellä mun bändin. Tässä mun oikealla puolella on Topsu. Moikka. Topsu soittaa kitaraa. Ja mun takanani on Santeri. Terve. Santeri soittaa rumpuja ja perkkaa. Ja sitten on Vesa. Moi kaikki. Vesa soittaa pianoa ja kitaraa. Ja tosiaan toi äskeinen biisi se oli mun oma tekemä biisi, jonka nimi on Addiction. Ei Addiction siis, anteeksi, Watching You. Ja nyt seuraavaksi me soitetaan nyt saman tien mun toinen biisi, se nimi on Addiction. Oh, while the city sleeps, I walk around where homeless hearts are singing loud. I let the music rule my heartbeat. Oh, my soul is yours.
to the sound. Oh, your love gets me higher anyhow. Every night I fall, every night I lose myself to dark side. Every night I fall into my knees, your kind of temptation. Every word you say makes it so much harder to resist now. And I got to run away from this cruel Kiitos. Kiitos. Onpas jännää. Mä voisin katsoa vähän näitä kommentteja, mitä on tullut, jos mä saan vaan tän toimimaan. Toivottavasti teillä on ollut hauska ilta ja toivottavasti tää toimii ihan hyvin. No niin, katsotaan heti ensimmäistä kysymyksestä täältä. Kauanko mä oon harrastanut laulua? Ja mistä mä saan inspistä mun biiseihin? Mä aloitin laulutunnit noin 10 vuotta sitten. Mä oon aika pitkään käynyt laulutunneilla ja mä aloin laulaa jo joskus ala-asteella koulun bändissä. Ja sit mä olin sit yläasteella kanssa. Mut sit kun mä menin lukioon, niin mä menin musalukioon, niin mä siellä sitten erityisen paljon sitten aloin laulaa ja tekee omia biisejä. Ja mistä mä saan mun inspiraation fiiliksistä, omasta elämästä tai sitten muiden ihmisten elämästä. Et ihan fiilispohjalta. Kyllä se välillä tulee tehtyä jostain ihan random aiheesta, mutta aika usein ne tulee suoraan tuolta jostain. Ja noin. No niin. Täällä on, että miten syntyy mun kilpailukappale. Ja mulla on yllätysvieras nimittäin. Itse biisin tekijä voi kertoa sen. Tervetuloa. Moi. Hei vaan. Ihan ensimmäiseksi, niin mä kuulin, että sä soitat rumpuja ja verkkaat. Koska sä verkkaat? Joo. Tuossa live-lähetys Santerin omaksi. Jatkuu myöhemmin, Santerit verkkaa. Joo. Mennään asiaan. Hieno olla mukana. Kiitos Ilona. Oli. Hyvät kuulostaa, hyvä jätkät. Tämä laulu on tehty rakkaudella. Tämä on niin kuin viesti mun omille jälkeläisille, jos olette kuulolla, niin totelkaa. Nyt on aika mennä. Tämä on hieno kilpailu, UMK. Ainoa varmaan tämän hetken formaateista, missä artisti ja biisintekijän ei tarvitse kirjoittaa mitään sellaisia raskaita sopimuksia, jotka velvoittaa sitten vuosiksi eteenpäin ehkä luovuttamaan leijonan osan tienisteistään jollekin megakorporaatiolle. Varokaa megakorporaatioita! Joo. Eli laulu on kirjoitettu rakkaudella ja hieno tuottaja Jaakko Salovaara teki hienon tuotannon siihen ja Ilona laulaa sen sydäntä riipaisevan kauniisti. Toivottavasti käytte äänestämässä lauantaina 13. päivä tärähtää erittäin hieno show. Tänään oltiin harjoittelemassa Pasilassa ja mulle tuli kylmät väreet silloin ja nyt mulle tuli taas kylmät väreet. Joo, tänne on tullut paljon kommentteja. Täällä on moi Tero, tee Mikael duunista. Mikael duunista. Hei, Mikael, huomenna aamulla 7 potta pääs pihalle. Katsotaan. No hyvä. Sitten täällä on
Tyttöni Ronja kuuntelee biisiäsi päivittäin. Hyvältä kuulostaa äitinkin korvaan. Ihana kuulla. Sopii äidille ja tyttärelle. Hyvä. Sepä se. Niin tuossa oli mitkä ovat 3 parasta levyä ja miksi? Voi vitsit. No itse asiassa mulla tulee kyllä mieleen, mä fanitan, niinku, jos mä en muista ihan siis albumeittain, mut Queenillä on albumillinen hyviä biisejä. Sitten myös Pink Floydin The Wall-albumi on musta ihan sairas. Joo, allekirjoita. Hieno levy. Et 3 mä en oikeastaan, nyt tuntuu, että nykyään kuuntelee enemmän sit sinkkuja. Miten se Roiksapi uusi levy, mitä me papitaan? Ei kun niin, se on kyllä ihan sika hyvä Roiksop. Joo, ja sit sama Tuve Luun kanssa levy on ihan sairas. Ja sitten, mitäs täällä on lisää? Ja tosiaan joo, Tero on siis tehnyt tän Euroviisubiisin, täällä kysyttiin sitä. Ja meillä ei oo basistia. Paitsi, no itse asiassa, Topsu soittaa kohta bassoa, mutta ei oo, että me ollaan niinku nyt tällä hetkellä kolmisteen. Saat kyllä joo. Saat mennä jo. Mä menen tonne internetin toiselle puolelle jatkamaan tätä hulluutta. Pysykää kuulolla. Joo, tosiaan moi kaikille. Me ollaan, jos liityt vasta seuraan, niin me ollaan siis tosiaan Herttoniemessä Relad Median studiolla. Ja toivottavasti näkyy hyvin ja kuuluu hyvin täällä. Ja voi että täällä on ihan kivoja kommentteja. Kiitos ihan superista. Ja tosiaan kysymyksiä vaan. Mä yritän niitä tässä selailla samalla. Sanokaa muuten vaan, milloin mun pitää alkaa soittaa sitä. Milloin me soittaa? Joo, okei. Mulla on tässä ihan hyviä aikaa rupatella sitten. Lemppari kasaribiisi. Don't stop believing. No ei kyllä tullut mulle. Easy lover. Easy. Onko se kasari? On se kasari. Oh no, se on kyllä tällä hetkellä. Toi. She's an easy lover. You better hold on, you believe in. Se on ihan sika hyvä. Ja miksi taiteilijan nimi Ylona? No, mä ajattelin, että mä haluaisin kumminkin pitää mun oman nimen, mikä on ihan Ilona Iillä, mut jotenkin se tuntuu tylsältä. Ei sinänsä, että se nimi olisi tylsältä, on kiva nimi, mut ehkä mä ajattelin, että siitä tulisi vähän kansainvälisemmän kuulonen. Sitten kans kun mä olin Ranskassa vaihto-oppilaana, kun mä olin lukiossa, niin siellä yksi Maikka kirjoitti mun nimen aina väärin, se kirjoitti sen aina Yllä. Niin musta se oli aika kiva. Ja siellä on Kiia Kytöheimo. Moi, terkkuja sinne. Ja täällä on kanssa, että täällä on Tero Teitto kysynyt Terolta, että onko tuoksu jäänyt vielä huoneisiin. Sanoit, että se haihtuu pikkuhiljaa. Se haihtuu pikkuhiljaa kuulemma. Ja noin. Tästä on muuta. Kiitos kaikki. Täällä on. Kuulemma näyttää tosi ammattimaisella, Alexander sanoo. Ja Lauri Leskinen kanssa, että smoothisti liikkuu kamera. Ja Jyri Loikkaselle moikka. Ja missä järjestyksessä nämä oikein tulee? Musta tuntuu, että me joudun vähän niin kuin katsoa. Meidän kameramiehellä on ihan älyttömän vakaa käsi. On! Se osaa lentää. Ei huono. Niin vaan. Joo, täällä on, että osaanko mä soittaa jotain soitinta? Mä osaan soittaa pianoa. Ja sit mä ostin kitaran viime syksynä, mä just harjoittelen sitä soittaa. Ja kyllä mä tietysti voin rämpyttää bassoa ja rumpua, mutta en mitenkään hirveän ammattimaisesti. Rummu suomatti ei. Niin on. No, sullahan on YouTubessa, tai meillä on se biisi, missä soitat pianoa. Niin hei. Niin muuten Käykää on. tsekkaamaan siinä. Joo, Firelight Ylona nimellä löytyy tuolta YouTubesta. Acoustic version. Ja sitten täällä on. Mikä on mun lempparibiisi just nyt? Siis musta se on varmaan se Easy Lover. Sitä mä oon kuunnellut ihan sikaan nyt. Ja onko live-esityksessä nähtävillä pyroja? Tiedätkö, sen mä jätän yllätykseksi. Sitten lauantaihin. Ja koska Santeri twerkkaa. Se on toinen yllätys. No niin. Joo, ketä lemppariartisteja mulla on? No,
Päällimmäisen tulee mieleen just toi Tuve Luuma. Tykkään sit ihan sikana sen biiseistä. Ja sitten mä fanitan myös Katy B:tä. Sillä on ihan sikahyvä biisi, semmonen Crying for No Reason. Mistä kanssa mä tiedän, että Vesa tykkää sit ihan sikana sit biisistä. Ja voi että niitä on niin monia. Zara Larsson on ihan superhyvä. Adele, Ariana Grande. Ja sit mä kuuntelen hirveästi just kasarimusaa myös just Genesis nyt tässä päällimmäisenä mielessä. Että ihan laidasta laitaan. Ja sitten täällä on Patrick Charlin Nätti, kyllä. Ja onks mä aikaisemmin seurannut Euroviisui? Oon. Kyllä tulee joka vuosi aina seurattua. Että se on semmonen kiva kohokohta vuodesta kerran kavereiden kanssa yhteen ja arvostellaan vimmatusti biisejä ja naurataan ja itketään välillä ja niin, että on kyllä seurannut. No niin, onkaan täällä vielä miten mun ura alkoi? Täällä oli semmonen kysymys. Mun ura alkoi varmaan silloin, kun mä synnyin. Ja lauloin jossain ruokakaupassa silleen, että kaupan tädin piti tulla sanoa mun äitille, että voisi olla hiljaa. Mut oikeastaan niin kuin ala-asteella mä olin siinä mun koulun bändissä ja sitten lukiossa, mä olin musalukiossa, niin sit siellä oli omia bändejä, mä olin Big Bandin solisti, Vaskivuoren Big Bandin solisti, niin siis Vaskivuorossa olin. Ja sit siellä oli rockibändejä ja kuoroa tosi paljon, kuorossa laulanut ja noin. Ja sit mä oon siinä matkan varrella tehnyt omia biisejä ja säveltänyt oikeastaan niinku ihan omaksi iloksi, mut sit nyt hiljattain me ollaan treenattu just mun bändin kanssa ja tehty jonkun verran keikkaa. Ollaanhan me pari vuotta tehty. Mitä? Pari vuotta. Pari vuotta ollaan jo tehty yhdessä, kyllä. Ja onks mä tulossa keikkoja lähiaikoina ja missä mä voin nähdä livenä? No nyt lauantaina voi nähdä mut livenä tietysti siinä lähetyksessä, että muuten ei ole vielä tullut. Tai ei ole vielä tiedossa, että missä olisi niin julkinen tilaisuus, mihinkä voisi tulla katsoa. Mutta niin, tilatkaa keikalle ja mä totta kai ilmoitan siitä Facebook-sivuilla tai mun kotisivuilla ilonamyys.com niin, mistä keikoista. Ja ketä on mun lemppari Euroviis-voittaja? Tää viimevuotinen oli ihan superhyvä. Sitten kans Loreen oli tosi hyvä. Sitten mä kuuntelen edelleen, että se on jäänyt semmoiseksi yhdeksi lemppariartistiksi, kenellä on hyviä biisejä. Ja joo. Onko suomalaisia artisteja, joista tykkää? No on totta kai. Esimerkiksi Sanni on ihan sika hyvä. Sannista mä tykkään tosi paljon. Joo. Nyt. Okei, no niin. Nyt on sitten illan kohokohta. Vedetään Blazing Fire akustisena versiona. No niin. Go on, you're next around. Come out with the blazing fire. Painless game, no prize. Fearless heart will rise.
Go on, you're next, you're on. Come out with the blazing fire. Go on, you're next, you're on. Come out with the blazing fire. Come out with the blazing fire. Woo! Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos, että olitte mukana tässä lähetyksessä. Ihana lukea niitä kommentteja. Mä vastailen kyllä niihin muihinkin kysymyksiin vielä tuossa tämän lähetyksen jälkeen, jos tulee jotain mieleen. Mä käyn tsekkaamassa ne läpi. Ja voin ihan kirjoittaa kaikki muihinkin vielä vastaukset. Mutta tosiaan nyt tulevana lauantaina TV2 kello 21 on suora lähetys. Ja nyt on tosiaan siis ennakkoäänestys auki, eli sieltä voi mennä klikkailemaan. Mut kiitos. Olisikohan tässä jotain muuta vielä, mitä voisin sanoa? Ei varmaankaan. Onks mulla aikaa kuinka paljon vielä? Okei, no. Kiitos.